Le origini. In Sicilia, mafiapäällikkö Totò Riina ja Corleonen klaani julisti sodan kaikkia niitä vastaan, jotka eivät suostuneet yhteistyöhön. Mikään ei ollut pyhää, ei edes kirkko ja papit. Yhdeksänkymmentäluvun puolivälissä syntyi asetelma puolalainen paavi Johannes Paavali II vastaan sisilialainen mafiapäällikkö Totò Riina. Mafian aikakauden kolmannen osan yhteydessä lasihäkki. Elokuvaopettajasta, joka yrittää valaa uskoa oppilaisiinsa kasvatuslaitoksessa. Takuu varma rikosten ratkoja kettu. Saksalaista dekkarin makua, kun torstaisi kaipaa sitä jotakin. Kakkosella. Tehtävä. Esitäs meille kantasolua. Tiedätkö? Ihan snadi pallo näin. Ja sit valmiina toiminta. Ja olkapää sijoilta. Just. Mielitutkijan olkapää. Älä viitti, kun mä oon sattunut niin. Ensi tiistaina kello 22.05 täällä kakkosella jatkuvat inhimillisen tekijän lähetykset. Euroopan vuoksi ohjelma vie meidät illan päätteeksi hollantilaisen sairaalan syöpäklinikalle. Kuolema herättää pelkoa ja epävarmuutta, mutta tällä klinikalla kuolemasta puhutaan avoimesti.